Niin, mainosaika loppui ihan. Joo, Jormalta taisi sitten loppua toi puheaika, niin minä annan hänen numeronsa tästä, niin kaikki onnekkaat saavat CD:nsä kotiin asti. Seuraavaksi meillä on ohjelmistossa... No niin, päivää sullekin. Joo, tässä on Pertti Kuuselasta, joo. Selitä siellä. Onks Jorma Joo. siellä? Mitäs? Joo, ei Jorma täällä, Aivan. se on rauhoittumassa tuolla toisessa Mä katsoin huoneessa. tätä teidän mainosta ja siinä näytti olevan ihan asiameininkiä ja mä ajattelin, että onko tää tämmöstä Iron Maiden levyä. Ajattelin, että teiltä saisi vähän halvemmalla. Se meidän mainos, niin sä oot tilaamassa jotain levyä. Joo, Iron Maidenin metelö. Joo, Ai se jaa. ei oo ikinä edes tilattu. No, onks tästä yhtään metallikaa? Joo, no Metallicaa meillä olisi yksi Ai levy jaa. vielä täällä. Joo. Niin, jos me lähetetään se huomenna ja meidän toimitusajat on, että sä saat sen huomenna sitten. Joo. Ai, sä oot siellä, joka tuo lähettiläs vai? Joo, No, onks se siinä joo? joo. No, paljon tää maksaa? Saankohan jotain? Riittääks vitan? Hyvin. Joo, tässä on Pertti. Mä soitin tän teille eilen tässä Joo. näin samoihin aikoihin ja mä pyysin tämmöstä Metallican levyä ja tänään yksi hippi toi sen tohon mun ovelle ja avasin sen paketin ja se oli läpinäkyvä tommonen puoliympyrä. Mä yhdistän sut nyt Tiinoon. Terve. Moi, tässä on jo Pertti ja mä kysyisin tämmöstä puhelinnumeroa, tämmönen kuin Jorma, varmaan tiedät sen mainoksen, joka tulee. Joo, kauan. tämä Jorma Myllykoski Joo, vai? just se mainos. Mä voin vaikka yrittää sut sen Joo. sihteerille. Joo, Okei. hyvä. Mä venttailen tässä sitä. Tässä Jorma. Halo? Onko mä taas yksi? Numeropalvelu 666 Tiina palveluksessasi. Tässä on taas Pertti. Saisinko mä nyt sen numeron, kiitos. Ai sinä taas? Me on odoteltu vähän aikaa. Täällä on ihan paskapalvelu. Joo, et oo ainoa, joka sanoo noin. Mä nyt oon vähän miettinyt, miksi mä en soita tonne 2... Mikä tää on? 020202. No niin, saisinko mä vähän sitä palvelua? Kiitos. Joo, ei sun enää tarvi odotella. No okei, tää on sitten vika kerta, että mä venttaan. Hyvä. Onks tää nyt seuraava vihdoinkin? Hei, mulla on Mä oon multakala. Häh? Kuka saatana on multakala? Jyri multakala. Mä oon multakala. Jyri multakala. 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 Jyri multakala.